Hyvää huomenta, päivää tai iltaa. Mä ajattelin kuvailla nyt tän vlogin tästä kerrankin, kun mä teen cosplayta, koska viime vuonna mä tein siis monocosplayn. Mä voin iskeä tähän kuvia siitä. Ja mä en oikein dokumentoinut sitä itselleni ja mä mietin, että mä haluaisin nähdä, kun mä teen sitä, koska mä yleensä otan aina kuvia niinku kohista, että missä mä aina oon menossa. Viime vuonna mä kävin siellä, kun olin Tampereella, mutta silloin mä en kuvailu minkäännäköistä vlogia sieltä tai kun mä tein kossia. Mä tein sieltä semmosen videopätkän, missä mä tiivistin kaikki ne päivät, mutta mä en tehnyt semmosia yksittäisiä vlogeja, enkä myöskään tehnyt yksittäistä vlogia siitä mun monocosplaysta. Tänä vuonna mä ajattelin, että mä teen kunnon vlogisarjan niistä päivistä, plus sitten mä teen myös vlogin nyt tästä cosplay-prosessista, joka mulla yleensä on pari päivää, koska mä oon aina tosi myöhässä. Tälläkin hetkellä Comic Con Finlandiin on 5 päivää. Mulla on kaikki tarvittavat tavarat tuohon cosplayhin. Tilasin ne jo aikoja sitten, mutta ne saapuu aika myöhässä. No viimekin vuonna silleen mä tein mun cosplayin tosi ajoissa oikeastaan, mutta sitten jotenkin mä vaan päädyin siihen, että mä askartelin sen 2 päivässä ja sit tuli tosi hyvä. Mulla meni tosi vähän aikaa siihen, niin mä ajattelin, että kyllä mä tänäkin vuonna saan sen tehtyä. Ja yhä luotan siihen ja yhä uskon siihen, mutta mun pitää vaan saada se aloitettua. Joten tänään me ruvetaan tekemään ton mun appa-cosplayn häntää. Mä siis aion mennä appana sinne, koska siis mä rakastan Avatar The Last Airbenderia, siis sitä sarjaa, siis ai että it has my heart. Mulla tuntuu, että appa on muutenkin niin hellyttävä hahmo, ja mä muutenkin oon aina mennyt vähän semmosessa fursona kind of thing aina kaikkiin tapahtumiin. Et viime vuonna mä just tein sen monon, ja silloinkin mulla oli semmoinen laatikko koko ajan päässä. Mutta tänä vuonna mä ajattelin, että mä teen hahmon, missä mulla ei tarvi olla pää kokonaan peitossa, koska kaikki fursona ihmiset tiedätte kuinka kuuma siellä on, kun paljon ihmisiä ja sit sä et vaan näe mitä ja sit sun pitäisi kulkea siellä ja se on vaan it's a whole lot of things. Niin mä ajattelin, että tänä vuonna otetaan chillimmin. Mä aloitan ehkä tekemään tosta häntää ja sitten mä teen itselleni semmoset sarvet. Mulla on semmonen suunnitelma. Mä mietin, että mä ehkä voisin piirtää sen tai laittaa jotain inspiskuvia tähän, I don't know. Musta tuntuu, että me aloitetaan ehkä tosta hännästä. Ja sit katsotaan, että miten se menee. Mutta tervetuloa katsomaan mun matkaa tekemään cosplayita ja seuraavissa videoissa taas sitten niitä Comic-Con päiviä. Ja tekemiseen ei tosiaan tarvita ihmeitä, eli mulla on tällainen Tokmannista ostettu 5 euron retkipatja, josta mä sitten teen sen hännän. As you can see, se on tällainen vihreä. Siitä tosiaan, se on vain se pohja. Vähän niin kuin jos ikinä olette tehnyt just fursona, teillä on se vaahtomuovipohja, tai mä oon aina tehnyt vaahtomuovista, niin se on vaan se pohja, ja sen jälkeen tulee kaikkea näitä tekoturkista ja kaikkea tämmöistä. Mutta ensin piirretään se sille A4:lle se häntäsuunnitelma ja sen jälkeen piirrän sen tohon vihreälle ja sen jälkeen rupean päällystää sitä ja kaikkea semmoista. Mutta nyt asia 1 on se, että mä piirrän sen hännän. Eli nyt tässä on hyvin tällaiset luonnostellut appa tälleen sivulta ja tässä yläpuolelta. Ja tää on se osa, minkä mä aion vaan tehdä periaatteessa. Niin nyt mä aion hahmotella tän tohon. Okei, eli pientä updatea. Mä tein tämmöset rautalangasta, pyörittelin tämmöset paksummat. Eli periaatteessa mä otin rautalankaa ja sit mä vaan laitoin sitä kasaan enemmän ja sit mä pyörittelin niistä tämmöset paksummat rautalankapalaset. Ja sitten mä pujottelin sen ton vaahtomuovin molemmilta puolilta tällä. Että se tuo vähän semmoista taittoa tonne loppuun ja samalla tukee sitä kinda. Ja sitten se jää peittoon ton tekoturkiksen alle ja sitten ehkä tälle puolelle mä keksin jotain muuta. Tällaisia viritelmiä. Okei, eli mä nyt piirsin tähän nämä raidat tästä hännästä. Ja nyt mä aion teipata sen osan, mikä tulee tuolla ruskealla. Niin sitten mä voin leikata ruskeen siitä tekokarvasta. Ja se on helpompi leikata silleen, että mulla on se muotti. Ja sitten mä leiktaan sen sille karvattomalle puolelle.
niin sitten mä voin leikata sen sopivan kokoiseksi tähän. Niin sitten mä teen saman luultavasti näille silleen, että niin kun mä teippaan vaan nämä osat ja sitten mä pystyn leikata niin kun muottien mukaan. Niin sit siitä tulee helpompi. Joo, eli nyt on päivä 2 tekemässä tätä cosplayta. Kello on jotain 21.13, että en tosiaan ole askarrellut tätä sen enempää. Et kävin tänään hakemassa oikeastaan osia tähän mun kossiin. Kävin hakemaan tämmösiä koruja Kappahalista, jotka oli tarjouksessa, niin mä ajattelin, että mä laitan ne. Sitten mä kävin hakemaan tämmöiset valkoiset kynnet, mitkä mä ajattelin, että mä laitan. Ja sitten tämmösiä koruja. Ja sitten kävin hakemassa vielä tommoset valkoiset shortsit sekä tämmösen valkoisen mekon. Otteissa mä ajattelin oikeastaan, että mä laittaisin tämän paidan, koska mun alunperinhan oli suunnitelma, että mä niin kun laittaisin jonkun toisen paidan, mutta en löytänyt sitten mitään parempaa, koska tää ei ole siis oikeastaan kokonaan valkoinen, että tää on enemmän semmonen niin kuin luonnonvalkoinen, mutta ehkä tää on ihan hyvä silti. Ja kattelin tässä tätä tilannetta nyt, niin teipit oli vähän irronnut, mä nyt vähän painelin niitä, mutta mä ostin tällä kertaa vähän tämmöistä paksumpaa teippiä. Uskon kyllä, että mä tai en usko, vaan haluan saada tämän valmiiksi tänään. Et uskon kyllä, että pystyn siihen, mutta just silleen, että tavallaan ei mulla muuten edes olisi oikeastaan aikaa tehdä tätä. Niin tänään pitää saada tää valmiiksi, niin mä nyt jatkan sitten näitä teippailuja ja sitten mä taas päivitän uudestaan, että niin kuin, mitä tehdään seuraavaksi. Mutta nyt mä jatkan tästä sillä tavalla, että mä rupean päällystää tätä tällä teipillä. Okei, eli nyt tää näyttää tältä. Tähän on nyt vedetty sillä isommalla, paksummalla teipillä tämmösiä palasia. Ja tosiaan mä vedin vähän sitä sillä, että jokaisen teipin päällä olisi niinku aina joku teippi. Niin sit se pysyy hyvin kasassa, niin sit meillä on niinku semmonen sapluuna, minkä saa tästä irti. Ja seuraavaksi mä leikkaan tästä nää röyhelöt pois, että saan sen muodon kunnolla. Ja sen jälkeen mä otan tän varovasti pois ja lättäsen sitten ton tekoturkiksen päälle. Eli tässä nyt on iskettynä tää sapluuna tähän. Sen jälkeen mä piirrän mustalla tussilla, että mitä mä leikkaan, ja sitten mä leikkaan ne. Mä haluan edelleen sanoa, että tää ei ole mikään oikeaoppinen tapa todellakaan tehdä mitään, eikä toisaalta cosplayhin ole mitään oikeaoppista tapaa. Että me just vähän se, että se ei haittaa, vaikka se on niinku just tälleen, että mä vähän pyöristän just näitä kulmia, missä se menee tosi neliskanttisesti, esimerkiksi tuolla. Sitten täällä on näitä pieniä tämmösiä reikiä. Tää meni vähän kuprulle, kun mä otin sitä tosta, mutta toisaalta se ei taas haittaa. Mutta ihan tämmöstä perus. Tää ei oo mikään edes tekstiilikynä, et normaalista 60 senttiä. Niin joo, sit mä vaan leikkaan tän muodon irti tästä. Ja siis mä nyt piirsin tussilla tän sapluunan nää reunat. Mutta mä nyt päätin, että mä leikkaan tän silti silleen, että tää sapluuna on tässä. Niin mä voin tavallaan seurata myös tussia, mutta samalla niin kuin esimerkiksi täällä, että mä vedän sapluunan mukaan, mutta sitten tässä mä vedän näiden tussien mukaan, koska tää oli tosiaan tämmönen vähän neliskanttisempi. Ja mä vaan siis rupesin leikkaa tätä, että karvaa kyllä vähän tolleen niin kuin tippuu tosta sen takia, että kun sä leikkaat tätä, niin sitten sä samalla katkaiset tämän puolen näitä, että siitä ei tarvii säikähtää, että jos nyt käytät niin kuin tutoriaalina, niin eli nyt tää on leikattu tälleen. Mä otan täältä kääntöpuolelta kohta tän sapluunan pois ja sen jälkeen mä vaan liimaan sen tohon. Näyttää tältä. En siis vielä laittanut noita valkoisia osia, mutta mä nyt nimesin tänne niinku vasen 1, oikea 1, vasen 2, oikea 2. Ja sitten ne samat numerot löytyy multa täältä.
että sitten pysyn vähän kärryillä, että mitä leikkailen ja mihinkin. Täältä näyttää tilanne. Siinä on 2 tällä puolella, 1 tällä puolella. Että vielä puuttuu muutama noita. Tosiaan tänään on päivä 3 ja tältä näyttää nyt tällä hetkellä tää cosplay. Se on valmis. Tai suunnilleen. Ja mun mielestä siitä tuli oikeastaan tosi hyvä. Siitä tuli sellainen, mitä nyt voi 3 päivän aikana tehdäkään. Ja kello on tällä hetkellä 16.21, eli tässä mä oon siis jostain 12 maissa rupesin tekemään niin silleen kun miettii, niin ihan hyvin mä sain ton niinku silleen valmiiksi, kun mietitään, että mihin se jäi eilen illalla. Tässä on tosiaan hyvin paljon kaiken näköistä tässä lattialla. Kun mä oon vaan siis pyöritellyt nyt tätä tässä ja askarrellut. On vähän duunaillut hamettakin tässä samalla, että en oo vaan pelkästään tehnyt häntää. Eli tosiaan tänne mä oon pikkuhiljaa vähän kiinnitellyt jo näitä ketjuja ja tämmösiä. Että ei oo vaan tommonen basic. Ja seuraavaksi siivoamaan ja sitten seuraavaksi sen jälkeen mä varmaan kokoon sen asun hetkeksi ja katon, että missä tavallaan mennään. Ja tosiaan vielä ennen kuin mä kokoon sen kokonaan päälle ton asun, niin mun pitää kiinnittää tohon päähän sitten vielä se semmonen kuminauha, että se pysyy tosiaan sitten vyötäröllä. Niin sen mä teen vielä ennen kuin mä kokoon ton asun. No niin, hetkellä siivottu. Vähän kivempi sille, että saa työpistettä niinku siistiksi. Ja tänne mä laitoin nyt ton valmiin hännän, tai puolivalmiin, koska tosiaan tää takaosa on tekemättä. Ja sitten tästä puuttuu se kuminauha. Ja sitten tässä on vähän näitä tarvikkeita ja sitten tossa on just noita, tuolla on mun kynnet. Ja sitten on noi korut, mitkä mä aion laittaa. Sitten tänne mä laitoin, tässä on nää isommat palat tätä tekoturkista. Ja sitten on vähän tommoset keskikokoiset. Ja sitten on tämmösiä niinku ihan pieniä, mitä tosta tuli. Mut kun näitäkin kyllä tarvitsee aina välillä, niin ajattelin, että säästän nekin. Ja sitten on tossa noi suunnitelmat sun muut. No niin, eli mä oon nyt mittoillut tän. Mä ajattelin, että mä venytän ja sitten niinku kuumaliimailen tohon kiinni, koska muutenhan tää on aika lyhkänen pätkä. Mut musta tuntuu, että sitä pitää vähän niinku venyttää ja sitten laittaa. Mä en oikein tiedä, mitä tossa tulee. Että olisiko se mieluummin pitänyt ommella kiinni, mutta mä nyt teen tolleen, koska mulla ei ole ompelukonetta. Sitten mun piti todeta teille, että mä ostin siis näitä tämmösiä kuumaliimapaketteja. Niissä tulee siis 12 kappaletta aina. Mulla on jäljellä nyt nää 2 ja sitten tän verran. Meni niinku 12 semmoista kuumaliimapötköä ton hännän tekemiseen. Silleen yllättävän vähän, koska mä varauduin siihen, että noi kaikki menee, mutta ei mennyt. Että toi on siis ihan tukevasti kyllä kiinni tossa. Et en silleen myöskään hifistellyt siinä niinku liiman käytössä. Että joo. Mut mä rupeen nyt kiinnittämään mä en sano sitä yhä kuminauhaksi, mä en tiedä mikä se on. Rupeen sitä tekemään. Tähän on nytten kiinnitettynä tää kumilenksu, että tän saa vyötärölle. Nyt mä päällystän tän toisen puolen nyt tällä ruskealla tekkoturkiksella. Tää on vihdoin valmis. Se on nyt molemmilta puolilta päällystetty. Ja tätä nyt ei oo harjattu tällä hetkellä. Mutta muuten. Mun mielestä tästä tuli siis tosi hyvä. En mä tiedä silleen niinku, että sävyltä se voisi olla niinku parempi. Mut niinku muuten. Tosi hyvä. Kasaan nyt sen, mitä mulla nyt on tosta asusta silleen niinku done. Ja sit mä teen ne sarvet huomenna, koska siihen ei mene niin paljon aikaa. Tolle mä nyt oon kyllä sanonut kaikesta vasta sitä hänestä, mutta joo, siihen mä en usko, että menee yhtä paljon aikaa. Se on vihdoin valmis.